Oikein mukavaa iltaa tai mitä hetkeä ikinä. Tuossa äsken huomasin tai muistin sellaisen asian, että jos teette Google Hangouts on Air -lähetystä, niin kyllä sen voi pysäyttää, mutta sitä ei voi enää jatkaa. Näitä videoita voi kyllä editoida siellä YouTubessakin jonkun verran. Mutta pääsääntöisesti, jos lähdette tekemään jotain videolähetystä, niin sellaisella asenteella, että tässä ollaan niin kuin nyt livenä. Te internet kuuntelette minua. Hyvä. Nyt sä todennäköisesti halusit katsoa tätä videoa sen takia, että sä oot ajatellut verkon soveltuvan sun lisätulon lähteeksi tai jopa pääasialliseen tienaamiseen. Oli sulla enemmän tai vähemmän aikaa käytettävissä, niin lienee selvää, että se mihin sä keskityt, niin se kasvaa ajan myötä. Että ihan kaiken näköisiin affiliate- ja kilpailuhärpäkkeisiin sun muihin ei kannata lähteä. Eikä mun mielestä kannata lähteä mihinkään älyttömän yleiseen. Et siis, eiköhän nämä niin kuin laitetusvalmiste ja lisäproteiini ja sitten tämmöiset ikään kuin investorisivun näköiset sivut, jotka ovat loppuviimein kuitenkin rahapelejä. Tämmöiset on nähty. Niin. Sun pitäisi tietenkin löytää joku sun juttu. Eikä sen tarvitse olla niin uniikki, ettei kukaan maan päällä tee sitä. Aika otollisin olisi tarttua trendiin, jonka sä oot huomannut, että ulkomailla tai jossain missä käynyt, niin on vahvistumassa, mutta ei ole vielä tullut Suomeen. Mutta vaikka siitä aiheesta, mistä sä oot kiinnostunut ja mistä sä ehkä haluaisit jotain netissä jakaa, myydä tai kirjoittaa, mitä ikinä. Vaikka siitä nyt joku muu olisikin tehnyt Suomessakin, niin ei se mitään. Sä voit tulla toisella tulokulmalla, tarkemmalla fokuksella, laajemmalla fokuksella. Tai sitten vaan tehdä jalkatyön ja sen tarinankerronnan vahvemmin. Ja tietenkin tässä ilmaisen videon yhteydessä täytyy huomauttaa, että meiltähän löytyy tuolta ihan maksullisia sparrauspalveluita. Ja me annetaan niihin rahat takaisin takuun. Toistaiseksi kukaan ei ole halunnut palauttaa rahoja, vaan kokenut, että näistä sessioista on ollut iloa. Ja mun mielestä oikeasti tämä voi vetää lähinnä vaan hyvän dialogin kautta. On tämmöinen musta vihko, jossa on kymmeniä kysymyksiä, josta mä poimin tietynlaisen kirjoitetun vuokaavion ja lennossa improvisoinnin jatkokehityksen myötä. Tämmöinen vaan reitti siihen, että mistä sun brändistä, tarinasta, henkilöbrändistä, saitista, blogista, mitä ikinä me ollaan nyt tekemään, mistä siinä on kyse. Me ei oikein voida niin kuin hypätä suoraan tekemään jotain kampanjaa tai muutenkaan mainostaan mitään digipuolella tai missään muuallakaan. Ennen kuin me ollaan peruutettu vähän taaksepäin. Ja nyt sitten tietenkin on merkityksellistä, että oletko sitä tekemässä niin kuin pienyrittäjänä yrityksen kautta, onko tämä joku yhdistys, vai teet sä tätä jotenkin henkilökohtaisesti. Mutta täällä käydään muutamia kuitenkin aika niin kuin vakioituja teemoja myöskin läpi. Mutta ennen kuin mä menen edes tuohon niin kuin brändin tai vision tai fokuksen jalostamiseen, mä kehottaisin, että sä
listaisit itsellesi, että mitä sä osaat tällä hetkellä? Tosi hyvin, vähän huonommin. Tai sitten silleen, että et ehkä vielä paljon, mutta haluaisit oppia lisää. Koska onhan se niin, että kun sä opit jonkun uuden taidon tai oot opettelemassa, niin sä oot innoissasi kertomassa siitä. Vaikka sä et ehkä vielä ihan kaikkea siitä tajuskaan, niin sä oot innoissasi kertomassa muille. Ja yhtä lailla tavallaan niin kuin opettaminen on se mitta, että kuinka hyvin sä mitäkin osaat. Ja siinä sä niin kuin havahdut asioihin, missä sun pitäisi kehittyä. Esimerkiksi mä oon tehnyt verrattain pitkään erilaista median tuotantoa, mutta en mä Google Hangoutsia jo hirveästi. Totta kai mä oon tiennyt sen olemassaolo, mutta en mä annaisi ihan omissa jutuissa hyödyntää. Sä et voi lähteä tekemään saittia edes rahan tienaamismielessä, jos et sä ole kiinnostunut siitä aiheesta. Sen takia yleinen rahan tienaamis saitti on vähän absurdi ajatus. Mutta okei, tämä on tienaa kotona.infon video, niin touche. Kirjoita siis lista, mitä sä osaat tai mitä sä haluaisit oppia. Ja sieltä me lähdetään sitten niinku poimii niitä teemoja. Ja loppuviimein mielellään yksi teema, mihin me keskitytään hetki. Se on, mistä nautit, minkä eteen sä jaksat lukea vaikka kuinka paljon ja googlaamaan ja lukemaan ja ehkä kirjoittaa jotain siitä. Semmoinen, mitä sä jaksat niinku elää ja hengittää miettimättä, että mikä tässä nyt on niinku tuntipalkka. Koska totta kai se näkyy lopputuloksesta. Mä tuun näyttämään tässä kyllä muutamia työkaluja, millä voi vähän benchmarkata asioita. Mutta tietenkin kun sä oot jo vähän tutustunut siihen, olko se nyt sitten jousiommonta tai frettien kasvattaminen tai hevosurheilu, niin sä tiedät mua jo paljon paremmin siitä. Eli sulla on oikeastaan erilaisia työkaluja itselläsi jo tiedossa. Saitteja, yhteisöjä, niin poispäin. Paikkoja, mistä saat tietoa, kun sä lähdet tekemään tätä saittia tai brändiä. Mä menen tän nyt vähän ehkä niin kuin tämmöisen yksittäisen kotona olevan tietokoneella paljon aikaa viettävän ihmisen kautta, enkä niinkään yrityksenä, koska mä luotan, että te, jotka olette yrittäjiä ja haluatte tehdä tätä niin kuin tosissaan, niin menette sinne aitoa.fi:hin ja tilaatte meiltä näitä palveluita. Mutta tämä on tätä ilmaista valistusta. No niin, hyvä. Sulla on nyt se vaikka sitten jousiammunta siinä. Niin, rupeaa miettimään, tai sä tiedät jo, että mistä muusta asioista ne on kiinnostunut. Jotain semmoisia, tässä voi kutsua jo suoraan niin kuin hakusanoja, jotka eivät ole jousiammuntaa. Mutta vaikka jos tähän teemaan larppaajat olisivat ihastuneet tällaisen. Lähdet rakentamaan sellaista niin kuin karttaa siitä, minkälaisia niin kuin toiveita ja haaveita ja unelmia ja mistä asiasta tämän kyseisen sun valitseman fokuksen ympärillä olevat ihmiset on kiinnostuneita. Sun täytyy tietenkin rehellisesti tehdä tämmöinen SWOT-analyysi. Sä voit googlaa, mikä se on. Täällä voidaan tehdä semmoinen sun kanssa. Mutta anyway, jos joku muu tekee jo tätä, niin listaa ihan rehellisesti, että missä se on hyvä ja missä sä lähdet ikään kuin nokittaan tai niin kuin toisenlaisesta näkökulmasta. Totta kai sun täytyy miettiä markkina. Mä voin sanoa, että jos me esimerkiksi tähän hakukoneoptimointiin, niin tosi paikallinen on helpoin ja tuottoisin. Että tamperelaisen pursiseuran hakukoneoptimointi on paljon kivempaa kuin vaikka hakusana osakekurssit.
Mutta ainakaan mä en ihan varauksetta lähti siihen, että se juttu on heti kansainvälinen, jos sitä tekee joku muu jo. Tai sitten se saatat tarvita jo vähän apuvoimia, tiimiä tai rahaa tai jotain. Tai vaihtoehtoisesti sä jaksat odottaa hyvin pitkään, vailla mitään varmuutta, että sitä saittiin hirveästi löydetä. Mä en nyt halua ampua alas, mutta mä suosittelisin lähteä niin kuin paikalliselta tasolta, ellei sulla ole omia henkilökohtaisen elämän kautta tulevia painotuksia, totta kai. Ja nyt sä, mun neuvohan on usein sit niin kuin startup-yrittäjille, totta kai päinvastoin, heti kansainvälisyysmielessä. Mutta tähän mä en oikeasti voi sanoa mitään yksilöllistä vastausta. Sitten tietenkin sun sivuston pitäisi vastata siihen, että mitä heiltä puuttuu. Mikä on se sun saitin olemassaolon syy, tapa toimia ja miten sä haluat muuttaa ehkä tätä kenttää. Koska silloin kun sä oot ensin jollain tavalla siinä saitti genressä game changer, niin sun aletaan ehkä kiinnittää hieman enemmän huomiota. Mulla ei ole mitään narsistisia haaveita tämän saitin suosion suhteen ihan oikeasti, että niin kun on tullut tehtyä vaikka mitä muutakin, niin mua ei haittaa vaikka tämänkin videon kävijämäärät pysyisi pitkään jossain sadoissa tai no alkuhan ne on kymmeniä ja niin poispäin. Ei sillä ole mitään merkitystä, koska mä en ole tästä luomassa nyt sitä megabrändiä. Mun täytyy oikeastaan rehellisesti sanoa, että tällä saitilla mä kokeilen vapaammin sellaisia juttuja, mitä mä lähden työstään muilla foorumeilla. Mutta ehkä tässä se erottuva kulma onkin se tietynlainen vapaus, että jos sä mietit noit muita tienaa kotona, sä ajattelet suomalaisia tai englanninkielisiä, usein tietenkin jenkkejä, niin kyllähän se nyt suht tosissaan ollaan. On niin kuin urheiluauto pihassa ja kaikkea sellaista. Mut joo, tämähän on suomalainen saitti ja mä oon tässä livenä internetissä ja mun pitäisi auttaa teitä jotenkin kirkastaa visio. Oletteko te nyt kirkastanut vision? Sulla on ilmeisesti joku paperi, mihin sä oot tehnyt listaa tai tietokone. Jos et sä oo kirjannut vielä mitään, niin mä annan tossa jossain vaiheessa kertauksia. Sitten multa saa tietenkin kertausmateria vaikka. Matelia. Muahan sanotaan myös frogiksi, että mä oon tämmönen kertausmatelia nyt sitten. Ja kertausmateriaalia saa vaikka semmoisesta kuin info@tienaakotona.info. info@tienaakotona.info, joo. Sitä mä kyllä vastaan, en välttämättä joka päivä, mutta vastaan kuitenkin. Oot sä miettinyt, että missä tää kohtaaminen tapahtuu? Niin siis tarkoitan sitä, että okei, vaikka me oltaisiin digipuolella, niin kyllä se usein tuntuu painottuvan kuitenkin johonkin tai joku ikään kuin mediakanava ratkaisu edellä. Ja totta kai jokaisen niin kuin diginatiivin brändin pitää olla monessa kanavassa, mutta ei välttämättä aina ihan yhtä vahvasti jossain Twitterissä, kun jollakin on sitten taas niin kuin applikaatio vetää paremmin. Noin. Semmoinen tuli mieleen, että vaikka sä et olisi ajatellutkaan, että sä nyt tekisit mitään applikaatiota tai että korkeintaan jotain blogia, tai enhän mä nyt ole sellainen. Me ollaan kyllä hyvin usein löydetty applikaatioideoita sellaistenkin ihmisten osaamisesta ja tietämisestä, mikä niin kuin ensimmäisenä tulisi mieleen. Ja se ei tarkoita sitä, että sun täytyy lähteä koodaamaan sitä. Siihen on tosi hyviä työkaluja, ja
Vielä toistaiseksi. Hyville ideoille saa rahoitustakin. Siitäkin voi kysyä info, että tienaa kotona.infosta lisää. No niin, ehkä te saatte sen sähköpostiosoitteen jo. Mun mielestä aina ei ole mitenkään pakko kohdata Facebookissa. Se on ihan niin sanotusti case by case. Mä en tiedä, ootteko te, no ainakin jos katsoo tämän niin kuin videon julkaisuhetkellä, eihän tuolla meillä Facebookissa ole mitään. Se ei ole. Mulla on ollut ihan riittävän suosittuja Facebook-sivuja, missä mä oon ollut adminina ja niin poispäin. Mä oon nähnyt, miten se toimii, mutta en mä tässä sitä niin kuin erityisesti jaksa. Jos siellä alkaa jotain niin kuin kuplintaa, niin pakko kai se on aktivoitua, mutta mä mieluummin tässä käytän nyt tätä. Joo, video ja sähköpostia. Mä en ole nykyään erityisen sähköpostiohjelman ihminen. Se on muuten semmoinen, että se rikkoo sun fokuksen, jos sä pidät koko ajan kännykässä sähköpostin notifikaatioita. En suosittele. Eli on jotain oikeasti erityistä pakkoa, että sä seuraat jotain juttua ja sun pitää toimia nopeasti. Mutta semmoinen tila ei ole jatkuvasti. No miten sitten mä niinku oikeasti löytäisin, mistä mä saisin tietää, että onko tämä hyvä juttu netissä? No, kun sä tutkit sitä aihetta, niin kyllä sä niinku huomaat, että mistä sä itse kaipaisit enemmän. Tai niin jokin tieto, mikä on yllättävän vaikea saada. Tai tavara, jos on niin kuin isot postikulut, mutta mitä voisi Suomesta myydä silleen kohtuuhintaan ja tällaisia. Sä löydät niin sanotusti ongelmia, mitä pitää ratkaista ja semmoisia niin kuin mustia aukkoja. Kun sä oot tutkinut niitä, niin se on vähän niin kuin pakko myöskin laajentaa sitä ajattelua siitä, missä se on kyseisessäkin skenessä tai keskusteluaiheessa sillä hetkellä. Ja näin sä herkistyt sellaiselle niin kuin isommalle tarinalle, jonka sä voit kertoa internetistä. Ja loppujen lopuksi tulla ehkä kuuluisaksi. Mun mielestä mitenkään kaikkien ei tarvitse olla kuuluisuuksia. Mutta joku sivusto voi olla tunnettu jostain esimerkiksi. Näin. Me mennään ihan kohta välineisiin. Ehkä huomaatte, että täällä taustalla on muitakin välilehtiä. Sitten mulla oli myöskin tähän yksi kuva. Kun mä löydän hiireni vaan tuosta. Tämä on yksi, että jos sulla on sen mahdollisesti valitsemassa bisnesidean tai nettisaitin, se, mistä sä lähdet rakentamaan sitä jotenkin täynnä epämääräisyyttä ja pelkoa, niin pitäisikö olla joku muu? Pitäisikö olla oikeasti sellainen, mistä sä innostut aidosti niin kuin pakottamatta. No, mä kertaan nyt teidän mieliksi. Jos sulla se kynä ja paperi nyt olisi siinä. Tai en mä sano, että mitenkään kynä ja paperi. Mä itse on pitkään lähes koko tähän asti sen elämän ala-astetta lukuun ottamatta. Niin rakastanut digitaalista tallennetta ihan sen takia, että kun mä kirjoitan tässä jonkun jutun, niin mä tiedän, että se on mulla siellä 200 kilsan päässäkin tai koska tahansa mukana, mä voin jatkaa siitä. Nyt mä oon ottanut vähän takapakkiin ja en mä tiedä, onko se vanhenemista, mutta mä arvostan myös kynä- ja paperikäyttöliittymää, niin kuin sketchaamisessa.
Tai kun mä teen tätä, niin mulla on tässä vanhoja ja uusia muistiinpanoja. Mä en ole tehnyt tästä mitään 1-17 listaa, mutta mä kertaan. Mieti, mitä sä osaat, missä sä et ehkä vielä ole hyvä, mutta sä oot sen verran kiinnostunut, että sä haluaisit oppia lisää. Sen jälkeen tutki sitä skeneä ja mieti, mitä asioita ei otettu huomioon, mistä ei puhuta, mihin löytyisi vielä vastauksia. Lainesta kenttää ja herkisty miettimään, minkä tarinan sä kerrot. Sen jälkeen mieti, missä muut on hyviä ja missä muilla olisi petraamista. Ja näistä tulee tämmöinen tietenkin ristikko, jonka sä voit täyttää. Ja sitten sä pääset siihen, mikä on se sun saitin tai verkkokaupan olemassaolon syy. Se voi olla myös itse asiassa toisenlainen tapa toimia. Et se voi olla niinku samaa kamaa. Vähän niin kuin tämä levykauppa X. No okei, kyllä oli niinku, totta kai levyjä, mitä ei muualta saa. No eihän levykauppoja nykyään muutenkaan paljon. Mutta siis ennen kaikkea heidän tapa toimia. Se oli niinku erottuva mun mielestä. Että ei sen tarvitse aina olla halvin tai hienoin tai jotain. Vaan niin kuin tapa hoitaa se homma. Mieti myös sen sun ikään kuin kohderyhmän pelkoja ja haaveita, unelmia. Ja mitä sä voisit tarjota siihen? Mitä heiltä puuttuu, minkä täyttymykseen sä voisit tuoda? Ja totta kai, tekisit sä tätä ehkä jonkun kanssa, löytäisit sä netistä jonkun kaverin vai haluat sen pitää itse kaikki langat ja fyrkat käsissä? Haluat sä semmoista niin kuin orgaanista, pikkuhiljaa kasvua? Niin kuin mulla on tää saitti. Mä otan tän silleen aika chillistä, vaikka nyt onkin samassa kuussa tullut jo uutta video, niin mä en tästä mitään erityisiä paineita ota. Ja toivottavasti sekin kuuluu tässä. Nämä ei välttämättä ole niitä nopeimpia. Siis joo, mun pitäisi tietenkin tehdä myös niitä nopeita. Ja tuun varmasti tekemään. Sellaisia tietysti niin kuin 2-3 minuutin, ehkä lyhyempiäkin tiisereitä. Mutta ei se ole nyt tämän Hangouts Airin session tarkoitus olla mahdollisimman lyhyt, että ken ei jaksa kuunnella, niin no, on varmaan itse asiassa katkaisu jo ajat sitten. Okei, mennään näihin välineisiin. Mä oon tässä nyt makustellut tällaisen konsulttijargonin kanssa. Ja niin, katso, kun tää on dialogi. Tää pitäisi tehdä dialogiomaisesti. Silloin tää toimii parhaiten. Niin, jos sä oot semmoisessa hämmennyksen tilassa, niin mä ymmärrän. Mutta jos sä oot saanut paperille edes jotain niin kuin kyssäreitä, mitä miettii, niin hyvä. Nyt me voidaan miettiä, että onko se netin kautta kuinka hyvä. Joo, tässä on yksi tili. Täällä on, täällä on haettu selvästi mentalist-sanalle erilaisia lisävaihtoehtoja. Mä en ole itse näitä keksinyt, vaan nämä on tullut siitä mentalista sanasta. Mutta Googlella on tämmöinen keyword planneri, jonka mä itse asiassa kuvittelin avaanovani tähän jo valmiiksi. Avainsanojen suunnittelija. Joo, en ollutkaan avannut sitä. Pieni hetki, tilisi tietoja ladataan juuri. Mulla täällä hiiret puri nettijohdon poikki, niin piti siirtää VLANi vähän kauemmaksi. Toivottavasti tämä ei kauheasti
katkeili. Jatketaan nyt, mitä ollaan silloin oltu tekemässä. Hyvä. Joo. No, nyt me huomattiin, että Google ei aina toimi. Mutta ei se mitään. Me mennään tuolta, hae avainsanoja. Ja ilmausta. Todennäköisesti sitä me nyt halutaan. Ja ajatellaan nyt sitten tästä jousiammunta. Ja mä laitan tänne tienaakotona.info. Ihan siksi, että no itse asiassa ehkä me otetaan, no katsotaan kaikista luokista, tää on kiintoisaa. Vai halisiko, ei anteeksi. Se ei tällä hetkellä syystä tai toisesta halua valita kaikkea. No tää on eittämättä harrastusta tuosta. Ja tämä olisi sitten käytännössä virkistystoiminnan opastusta. Otan kaiken, saanko kaiken, saanko kaikki luokat. Joo. Jousia, mutta tarvikkeet. Sieltähän se tuli. Kyllä. Metsästäminen jousella. Anteeksi, tyhmytyn. Eihän mä ajatellut. Hankitaan ideoita. Katsotaan vähän ideoita. No nyt tässä on ongelma. Me haettiin sivustolta, jossa ei ole mitään tähän liittymään. Enkä... Aha, he sanoivat, että vähäinen. Kuukausittajat haluat 2400, mutta kuitenkin halutaan 89. No, Googlella ei tästä näköjään ollut ideoita. Tämä on sinänsä ihan kiinnostavaa. Tämä ei automaattisesti tarkoita, että sun ei kannata mennä tuonne. Itse asiassa tämä voi olla semmoinen, että kun sä hoidat tämän tontin hyvin, niin sä saat sivustolle 500, 400, vähintään 240 hittiä kuukaudessa. Ja ne on niin lojaaleet, että sieltäkin taas kerran ehkä se 10%. No jos nyt ajattelet, että se on 24 liidiä jollekin jousiammuntakerholle tai jousipyssyn hankkimiseen, niin vaikka sulla niitä ikään kuin loppuun asti vietyjä kauppoja olisi 24, eli että se ihminen päätyy ostamaan jotain ja siitä ostamisesta sinä hyödyt jotain, niin koska yhden jousipyssyn tai jousiharrastus, siihen liittyvä jokin vuosimaksu on sen verran, ja jos meillä on neuvoteltu hyvä affiliate-komissio, niin kyllä se nyt sivutuloksi käy. Tämä huomioon, että mahdollisesti sun ei tarvitse käyttää kovin montaa tuntia kuukaudessa tai ainakaan viikossa siihen, että sulla on ihan kiva pikku lisätulo. No niin, nyt mä menin tähän jousiammuntaan, mutta koska tuolta ei löytynyt, niin muokataan vähän hakua, että päästään enemmän kiinni. Otetaan tämä yleinen. No ei oteta. Mennään johonkin muuhun kuin meidän saitin juttuun. Katsotaan tämmöinen kuin SSL-sertifikaatti. Tähän on oma syynsä. Katsotaan aitoa.fi. Ja internet ja tietoliikenne. Sähkeetkin on mukana. Hienoa. Tämä on ihan hyvä. Joo, hakitaan ideoita.
Okei. Nyt täytyy sanoa, että tässä on niin sanottu demoefekti. Tämä ei anna tällaisessa tilanteessa, jossa se ei ole vielä riittävästi hakenut näiden keskinäistä dataa. Mä olisin olettanut, että nämä antaa meille hyviä avainsanaideoita. Mutta mä oon kyllä huomannut erilaisia ilmeisiä puutteita. Nyt me huomattiin yksi. No, todettakoon, että mikäli sä olisit esimerkiksi meidän asiakkaana, niin me käytettäisiin useampia työkaluja. Ja sen lisäksi haettaisiin no, aika monella erilaisella yhdistelmällä ja aitojen sivustojen kautta. Kuulostaa selittelyltä, jota se onkin. Koska olen pettynyt siihen, että tässä livenä broadcast-tilanteessa mä en saa täältä hyviä ideoita. No, tämä on anyway Google AdWords Keyword Planner. Ja nyt tämä on mulla testitilissä. Mä en tätä erityisesti ole käyttänyt oikeasti. Ja en tiedä mistä syystä en nyt halua tässä livenä mennä oikeisiin ympäristöihin. Saattaa olla, että siellä olisi jotain asiakkaiden kampanjoita käytettävissä. Mutta hyvityksenä siitä, että mä en tätä tässä livenä nyt hoitanut tyyli.